Kovo plata? Kaveri tontissa ja mokasen päällä. Piippaa Heikki. Älä tee mitään muuta. Petri varo. Minä tsee vaan siellä. Varo. Pitäkää ottaa. Älä tee mitään hölmöä. Minä tsee siellä. Rässäppä tässä jalka sinne ristiä sitten. Petra troolaa. Rauhoita siihen. Pakota kaveri selälle. Pidä se jalka, pidä se jalka. Anna tukea. Liikettä, liikettä. Jalotteeteen, jalotteeteen. Liikaa. Älä päästä sinne takapuolelle. No jaa, ruvetaan käymään tässä palkintojen jakoja valkokeisten miesten painoluokissa. Vapauta se käsi. Lähelle. Nouse istuimeen lähelle. Kädet lahtiolle. Sitten just se toinen, avaat sen polven, niin nostat sen toisen polven ylös. Tai sit voit stroolata kunnollakin. Meitä vaan jaksaa. Tete, muista stroolata. No joo. Miehet valkoväiset, alle 64 kiloa. Pronssia. Tero Juutunen, Lahden Gentai. Kopeaa. Iika Hakalahti, MMA Kotka. Älä mene sinne päälle, hiukat piiloon. Seuraavaksi miehet valkoväiset alle 70 kiloa. Pronssia Mikko Niemi, MMA Kotka. Hopeaa Viljami Tiikasalo, Kovarata Jiu-Jitsu-team. Ja kultaa Samuel Muuronen, Crest Professional Fighting Center. Kymmenen sekkaa! 4-0 johdat 5
Seuraavana miehet autoveisen alle 76 kiloa. Bronssia Henri Koukkunen, VFC Warriors. Hopeaa